No niin, Vertti, eikö laita Eilamun mulle syömään? Jee, mulla on hirveen nälkä. No niin on isälläkin, niin on isälläkin. Kulta, me kelasimme mennä Vertin kanssa pyörillä. Pyörillä? Eihän meillä edes ole sellaisia. Mutta me mennäänkin Jarkko kaupunkipyörillä. Ja paljon semmosetkin maksavat? No siis 35 euroa. 30 Jarkko! Jarkko, se hinta on koko kaupunki pyöräkausi. Sillä voi ajaa monia kuukausia, Jarkko. Otat vaan tämän Wimin, niin Jarkko... Jaha, lähetään Vertti. No niin, Vertti, tässä niitä pyöriä pitäisi olla. Wow, näin paljon pyöriä! Äiti, mikä näistä on paras? Ne on kaikki samanlaisia, Vertti. Mut äiti, en mä osaa valita! Valitse vaan joku niistä. Halojata, halojata. Missä sinä olet? Mä tulin tähän tankkaamaan vähän tuota autoa, kun bensa oli hieman... Mikäs olikaan se sovelluksen nimi? Se on se Wim. Mitä voisi olla perässä pyörällä? Eihänkö me saada teet kiinni vielä? Äiti, katso! Mä saan ajaa ilman apupyöriä! Etköhän sä saa meidät kiinni? Jee! Yeah.